No hello, lisää vastausvideoita satelee ja ihan ensi alkuun haluaisin sanoa, että älkää please ottako itteenne, jos kysymyksiin ei tule ihan heti vastausta, koska siellä on muutama semmoinen kysymys, mihin mä en oikein osaa vastata, sit muutama kysymys, missä on, no, on vähän ehkä sellaista sisältöä, etten tiedä jaksanko vastata. Ja sitten on sellaisia kysymyksiä, mihin pitäisi panostaa kauheasti ajatustasolla, ja mä en ole nyt kerta kaikkiaan valmis ajattelemaan tai käyttämään aivojani näissä vastauksissa, joten etukäteen suunnaton anteeksi pyyntö siitä. Niille vilpitön anteeksi pyyntöni heille, jotka ovat nyt jääneet ilman vastausta toistaiseksi. Alright, eli lähdetään purkamaan. Koska tulet Helsinkiin ja otat minuun yhteyttä, niin väännän sulle safkat ja ruokabissen. Numero onkin sulla jo tiedossa. Hoitoponilta tällaisia terkkuja. No siis tosiaan, mulla on aikataulu toistaiseksi vähän auki, mutta lähes järjestään arkena mä pääsen noin kahden kulmilla töistä. Ja sitten iltapäivät on tietysti vapaana, että se nyt ei suoranaisesti on mikään este sekään, mutta sitten on katsottava molempien ihmisten fiiliksiä ja aikatauluja erikseen. Ei tämä ole mikään mahdottomuus, koska safkat ja ruokabisse kuulostaa jo niin kovalta, siis pakko sanoa, että panokset kovenee, jos kerran ruokaakin saa. Että olisi kyllä sinänsä ihan mukavaa yrittää joskus jotain tollasta. Mutta kun valitettavasti, mikäs toi ensi viikonloppuna mulla on jotain, tai siis nyt tulevana, mutta ensi viikon viikonloppu on vielä vähän silleen iso kyssäri, koska mä en tiedä mitä silloin tapahtuu tai jää tapahtumatta. Mutta koska kysymys oli koska tulet, niin mä sanon, että toivon mukaan joskus. Sitten Awesome JPG on jatkanut, että tää ei nyt suoranaisesti ollut kysymys, mutta mä halusin silti takertua tähän. Kysele VVOlta kämppää, jos niillä edes on Hyvinkäällä sellaisia. Niin ymmärtääkseni VVO tarjoaa semmosille niin sanotuille vähävaraisille jäbille, vähävaraisille yksilöille asuntoja. Ja heillä hyvinkin on tarjolla asuntoja täällä Hyvinkään suunnalla, et ei siinä sinänsä mitään. Mutta tuntuu, että ne pienet kämpät menee sitä mukaan, kun ne tulee. Ja nyt siellä on vaan semmosia luksuskolmioita vapaana törkeen edulliseen hintaan. Mutta se on tietysti vähän syrjässä Hyvinkään keskustasta, mikä ei mulle itselläni olisi mikään pitkä miinus, mutta enhän mä pysty sellaista kolmiota yksin rahoittamaan. Sikojen sika kysyy lisää. Mitä asioita yleensä mietit, jos joudut vaikka odottamaan jotain tekemättä mitään? No, riippuen tietysti siitä tilanteesta ja mitä mä siinä odotan ja mihin se niinku tavallaan ajautuu, se mun ajatusmaailma. Se on ikävää, jos joskus niinku tavallaan ajautuu ajattelemaan ahdistavia asioita, mutta se on valitettavan usein se tapaus just se, että ne asiat on niitä ahdistavempia juttuja. Toisaalta mä sit kyllä pyrin siinä, kun NS-tilanne on päällä, niin ohjaamaan ajatukset sitten kirkkaammille urille. Mutta mun täytyy varmaan ruveta käyskentelemään toi muistilehtiö kädessä ihan vaan siltä varalta, jos mä huomaan jonkun odottamattoman ajatuksen ilmaantuvan päähäni sen myötä, kun odottelen jotain tekemättä mitään. Niin ehkä sit voin antaa semmosen järkiperäisemmän vastauksen teille. Nauratko koskaan omille videoillesi? Kysyy Intersolarik. Siis on tahatonta komiikkaa ja sitten on tahallista komiikkaa ja varsinkin tahallinen komiikka mun videoissa. Nyt varmaan oletan näitä evoluutiomiehen juttuja, niin siis siellä on aika harvoin semmosia juttuja, mutta esimerkiksi jos menette Evoluutiomies-kanavalle ja katsotte sellaisen videon kuin mikrotukihenkilö, niin se kyllä naurattaa mua jostain syystä ja sit naurattaa tietysti, siis Lelutuokio on siitä vammainen video, että mua vieläkin vähän edes hymyilyttää se, vaikka mä oon kattonut se itse satoja kertoja ja kaverit suuttu mulle tai ärsyyntyivät muhun, koska mä nauroin silloin mukana aika montakin katselukertaa, kun sen videon näki. Mut pakko sanoa nykyään, että harvemmin nauran mihinkään. Harvemmin tulee naurettua ehkä sitten ensimmäisellä katselukerralla, jos jotain odottamatonta tapahtuu siinä filmillä, niin kyllä mä niin kuin omiin ilmeisiin ja
omiin edesottamuksiin ja on jo aika hyvin tottunut, että ei naurata. Kuva lautalainen. Pidätkö maidosta? Jorge, joo. Tuota noin. Mä olin lapsena varsinainen maitojuoppo. Siis mä join tolkuttomia määriä maitoja. Ja sit mulle tuli yhdessä vaiheessa elämää semmonen vaihe, että mä luovuin maidosta täysin. Mä en tiedä miksi, ehkä sit vaan tuli semmonen joku maitokiintiö täyttyi, näkymätön maitokiintiö. Ja sit sen jälkeen mä tässä ihan lähivuosina on löytänyt maidon uudestaan. Silleen, että kohtuudella ja esimerkiksi darrassa tai jonkun lihaisen ruoan kylkeen, niin maito on kyllä mulle yksi ykkösjuomista. Mutta on niitä kyllä lukuisia muitakin, mitä mä tykkään nauttia ruoan, kerran ruoan. Mutta että, olikohan mulla vielä jotain tähän asiaan? Hitsi, kun ajatus pakenee. Maito on jees, ei siinä mitään. Ennen mä tykkäsin siitä paljon enemmän, mutta nykyään ehkä juon kohtuudella. Ehkä siksi mulla ei ole mitään luun murtumia tullut kop, koska mä oon tintannut sitä maitoa niin tolkuttomasti silloin. Missäköhän mä sanoisin varhaisteini iässä. Sitten NVON, vai onkohan toi NV0N, on tiedustellut, että lukio vai amis? No, sehän on jokaisen oma asia, ja varmastikin jälkiviisautena jokainen voi ajatella, että olisinpa mennyt sinne tai olisinpa mennyt tänne, mutta mun mielestä enemmänkin se, että minkälaista juttua sä tykkäät itse opiskella, niin ei nyt voi antaa semmoista vastausta, mikä miellyttäisi kaikkia, joten sanotaan tässä vaiheessa vaan, että musta tuntuu, että ammattikoulu on pikkuhiljaa herännyt tarjoamaan mitä mielenkiintoisempia linjoja, minkälaisista mä en tiennyt, minkä olemassaolosta mä en alun perin tiennytkään, että sen takia mä menin automaatiotekniikan perustutkinnon suorittamaan, että se oli ainut sellainen, en mä tiedä, se sit vaan oli jotenkin tuolla koko ajan jotain liikettä tuolla näkökentän reunassa, niin mä joudun koko ajan psykoilemaan sinne päin, mutta että ammattikoulussa mä suoritin automaatiotekniikan perustutkinnon, eikä mulla jäänyt kovinkaan mairitteleva kuva ammattikoulusta niinkään, mutta että olihan siellä ihan ok oleskella, enkä tiedä olisinko pärjännyt lukiossa alhaisen opiskelumotivaationi vuoksi. Sitten Nintendo Ninja 50 tiedustelee, että siis mitä kaikkia MMORPG:itä oot pelannut? No silloin kun mä kahlasin niitä läpi, niin mä kerkesin ainakin lyhykäisesti pelaamaan Anarchy Onlinea, WoWia, Ragnarokkia. Oiskohan tossa ne keskeisimmät? Mä varmaan pelasin niitä kaikkein eniten. Et ei mul varmaan sen enempää. WoWi oli vaikea riippuvuus joskus, mut vaan vuoden pari. Se oli just sitä aikaa, kun mä menin seiskalta nukkuun syötyäni niin pakastepizzan just ennen nukkumaan menoa. Tai siis saatoin valvoa jonnekin 7-8 niin, että kaupat aukesi ja hain pakastepizzan, vedin sen naamariin ja menin nukkuun ja heräsin joskus 2-3 aikaan ja söin ja pelasin uudestaan. Niin tavallaan hyvää aikaa, mutta tavallaan en kaipaa. Et siinä on just se, semmoinen välillä tulee semmoinen haikeus, kun kaikki tää arki, niin sanottu, no tää on aika kevyt versio arjesta, mikä mulla nykyään on, mutta et niin kauan kun se puskee päälle, niin välillä tulee semmoinen haikeus, että miksei vois vaan olla työtön ja harrastaa silmitöntä grindausta peleissä. Mulla kuitenkin morpeista on jäänyt muutama ystäväkin esimerkiksi Messenger-listaukseen, että en mä nyt sitä silleen kovin pahana asiana pidä, mikäli vaan pystyy pitämään sen asian silleen kohtuudella räpylöissään. No niin, tämä vastauksia 05. Mä katson, että onko siellä vielä jotain. Siis Vespal on edelleen se kova kysymys, mikä mulla on rastissa. Ja mä sitä jo eilen alustavasti mietinkin, että mitä mä teen sillä, mitä mä teen sen kanssa. Mutta että vastauksia tulee. Tää nyt oli ainakin nämä, mitkä pysty silleen kevyen aivoriihen tuloksena heittämään linjoille, niin lisää tulee sitten kun niitä vastauksia keksin.